Tervetuloa uuden videon pariin. Mennään tällä kertaa katsomaan tätä harjoittelua. Ja mulla on tässä tällainen setti takana 0 hyökkäystä. Mä en tiedä, mulla on kaikista suurin epävarmuus ton sotakoneen kanssa. Mä hyökkään tosiaan tällä TH13 kylällä sen takia, kun tää nyt on ainut kylä, mikä tässä nyt hyötyy tästä, kun täällä on näitä muureja tekemättä, niin hyökätään tällä. Tuolla Max kylällä olisi tietysti voinut hyökätä, mutta sillä ei ole mitään mieltä hyökätä, kun siinä on kaikki maksilla ja ne luutit valuu nurmelle. Tai no niitä saa menemään tonne Clan Capitaliin, mutta mennään tällä tosiaan kokeilemaan. Isoin mietinnän kohta on tuo sotakone. Onko se oikea? Onko se oikea vai onko se väärä? Mä en tiedä oikein minkälaiseen kylään me uskallettaisiin lähteä kokeilemaan hyökkään. Luuttia tietysti jos saisi olla, mutta yritetään nyt löytää sellainen niin kuin realistinen semi-hankala kylä. Niin, että siellä olisi niin kuin vähän jotain haastettakin. Että ei se nyt ole aivan joku sammunut pykälää alempi. Mä oon kuulkaa niin huono nykyään, että mä en edes tunnista näitä TH-tasoja. Oh gosh. Olisiko siinä? Siinä on aika kiva. Tää vähän muistuttaa sellaista niinku sotakylää. Ei sitten tosiaan mitään kärryä, miten tällä lähdetään. Mitä tätä lähdetään niinku ajamaan? Tiputetaan sotakone tänne nurkkaan. Toivotan, että se nyt sitten siellä viihtyy. Lähdetään vaikka valkkaan täältä. Kyllä se näyttää tuolla menevä. Antaa sen mennä. Ei mennyt muuta tehdä tähän hätään. On kuulkaa ihastunut nyt, kuuntelen Bodomia. En ihan pelkästään sen takia, että Aleksi otti ja lähti tuon puoleisen, vaan ihan vaan sen takia, että mä oon sitä joskus kuunnellut aika paljonkin ja nyt sitten on jotenkin taas löytänyt sen. Jotenkin taas löytänyt sen meiningin. Nyt tulee muuten näästi. Selviääks meidän queeni tosta? Jotenkin ihmeellisesti näköjään selviä. Nyt voi olla tiukka paikka. Okei, pistää toi kingi tonne. Kyllä se näyttää selviävän. Annan vielä yksi rage siihen. Uhrataan. Mitä mä nyt teen? Menkää sinne. Mihinkäs nämä quakeit nyt sitten? Nyt te queen kyllä kuolee tuolla. Joo. No nyt ei sinänsä. Mä en haluaisi quakeata tota vielä. Pannaan mieluummin ehkä hiili tohon. Aha, sieltä tulee oikein linna. Oliko virhe, että en laittanut näitä quakeja? Nyt tulee toi sotakone tuolta. Siellä mulla on sisällä vähän jetejä ja tommosia. Kyllä nää menee. Pannaan tohon ne quakeit. Ja lyödä abi tohon kohtaan, en tiedä onko liian aikainen. Ei tän huonolta vaikuta. Oli muuten paha vase, vai mitä sanotte? Pikkusen liian aikaisin läiskäsin abin näköjään. Nyt tuolla yksi multi ja yksi single tuolla laidoilla. Multi meni alas, mikä on hyvä. Nimittäin tuolla on vielä noitia hengissä ja single ei oikein tykkää niistä. Meneekö eka veto lana? Siis oikeesti oli 0 hyökkäyskokemusta tällä setillä. Ja tää tuli oikein C-set ja kaikki. Ei mene lanaan, kun aika ei riitä. Jaha. Okei. Pitäpäs miettiä seuraavan veto vähän muutoksia, jos yrittäis vähän kiihdyttää tota lähtöä. Mut sotakone oli ihan kiva. Ja tää settikin oli aika kiva. Pikkusen ehkä toi
Muureihin jäätiin jumiin, että siinä voi olla. Mutta jäädään odottelemaan nuo joukot ja vedetään toka hyökki. Okei, let's go. Joukot on valmiit. Mikä toi? Nyt se tuli. Ei saisi sanoa let's go. Se on kielletty. Kielletty juttu. Mä nyt vielä tarkistan, että tuolla on nämä kaikki. Kyllä ne näyttää sun olevan sama setti. Ja nää etsii uudelleen. Jotenkin jäi kaiveleen toi, kun siinä pikkusen oli pikkusen parannettavaa. Jotenkin se pitäisi saada keskialueen juttu hajalle. En tiedä mitenkään. Toi oli sellainen hyvä base, mihin mä hyökkäsin äsken. Niin kuin hyvä sellainen harjoittelubase. Ja mielenkiintoista, että siellä oli CC ja kaikki. Mutta yritetään nyt löytää sellainen vähän erilainen. Olisiko tässä? Tuossa tuli hyvin mielenkiintoisia baseja vastaan, että olisiko se tässä? Pystyykö täältä vetämään nurkkalähdön? Ei haluaisi ton nurkan. Mietin tätä settiä, niin koitetaan. Kyllä se onnistui. Niin, mietin tätä settiä ja mun mielestä tässä voisi ton hiilin vaihtaa jumppi. Sillä ratkaistaisi toi keskialueen yskähdys. Vai mitä? Vai mitä? Koitetaan nyt lähteä vähän aikaisemmin. Pannaan toi kingi tonne. Putsailen laitaa. Aha, queen lähti tonne. No se nyt ei periaatteessa haittaa katsoa baseen. Kupataan sinne toi. Tonne noin. Älä nyt sano, että toi muka putsaan tuli ihan heikosti. Anna tohon toi hiili. Sieltä tuli multi. Viinillä vähän vaikeuksia. Veikataan toi. Nyt on mullakin vähän vaikeuksia. Jotenkin nyt näyttää siltä, että tämä nyt ei oikein suju. Yritetään avia tohon kohtaan. Queeni kuollu. RC kuollu. Kingi kuollu. Abit käytetty. Ja poisoni ohi. Oli tarkoitus vetää sekä skelet että toi queeni. No kyllä se queeni näköjään tuli sinne. Saadaanko edes TH-ta alas? Kyllä me se sentään saatiin. Nyt olisi aika riittänyt. Nyt oli ihan hyvä tää lähtö, mutta sitten tää itse toteutus oli vähän heikko. 82. Jotenkin tää nyt yskäsee. Olisiko se toi hiili jumpiksi? Mitä siellä vielä tapahtui? Jaha, siellä. Lärryt hakkaa seinää. Olisiko se hiili jumpiksi? Mä luulen vähän näin. Tehdään niin. Tässä on vaan sellainen juttu, että illalla on mun käsittääkseni sota, kyllä. Ja mä sodin näillä molemmilla sekä isolla että tällä kylällä. Ja olisi kiva olla sellainen suorituskykyinen setti. Mutta pitäisikö tehdä niin, että mä harjoittelen tästä loppupäivän, mitä harjoittelen ja sitten mä nauhoitan ton sotavedot ja tehdään siitä toinen video ja se tulee sitten tässä lähipäivinä. Tämä tulee tänään. Kiitoksia kun katsoitte. Mä jään vielä pohtimaan. Näkemiin.